marraskuun 30. päivänä 1939 kello 6.50 aamulla Neuvostoliitto hyökkäsi Suomeen koko itärajan pituudelta ja alkoi Suomen elonjäämistaistelu. Talvisodan syttymisen päivä muistuttaa meitä suurvallan valtausyrityksestä, sodan kauhuista, surusta, itsenäisyyden puolustamisesta ja myös perään antamattomuudesta, vastuun tunnosta ja kansallisesta yhteishengestä. Mainilan laukausten jälkeen oli selvää, että Neuvostoliitto hakee ratkaisun Suomen suunnalla sotilaallisin keinoin. Kaikesta tapahtuneesta huolimatta meillä elettiin yhä toivossa, ettei näin tapahtuisi. Marraskuun 29. päivän iltaan mennessä osoittautui, että kaikki keinot aseellisen yhteenoton välttämiseksi oli käytetty loppuun. Marraskuun 30. päivä aamulla neuvostojoukot hyökkäsivät maahamme maalla, merellä ja ilmassa. Suomalaisten kirjoituksia. A. Kruun, 30.11.1939. Lipolan tullilla onnistu vihollisen tunkeutu siellä ollen partion sivuilta Kivenapan rautatielle. Katkaisti sitten partioyhteyden Lipolla. Ulkona oli säkki pimeätä, kun 7 aikaan kuului granaattien ujellusta. Sirpaleet viesi korvissa ja puissa rapisi. 30.11.1939. Önqvist. Se oli torstai marraskuun viimeinen päivä. Taivas melkein ummipilvessä. Oli 3 astetta lämmintä, pilvet 800 metrin korkeus. Tänä päivänä tulluna täyteen 444 vuotta Viipurin pamauksesta. No 7.30 soitti takkulu ja ilmoitti venäläisten kello 7 tienossa avainen tykki tulee pitkin rajaa. Pojat lähti kouluun 8 aikaa, mutta käski heidän viedä rehtori Vageliukselle minulta sellaiset terveiset, että sota on alkanut, jolloin kaikki oppilaat lähetettiinkin kotiin. 30.11.1939 Vilho Pösö. Kello oli 7:30, ensimmäiset granaatit lähti liikkeelle yhteislaukauksena ja sitten heltiämättömänä pikaa. Oli vielä ihan pimeet. Vastakohtana oli Kirjasalo rajan takaa. 13.3. keskiviikkona 1940 rauhan sopimus allekirjoitetaan aamuyöllä Moskovassa. Viipurin lippu laskeutuu 15.40. Talvisodan lopputuloksena noin 430 000 luovutettujen alueiden asukasta joutui jättämään entisen kotiseutunsa. Sotavuosien periaate, veljeä ei jätetä, on hyvä pitää mielessä. Voimme olla kiitollisia siitä, että saamme itsenäisessä Suomessa nauttia hyvästä elintasosta, vapaudesta ja rauhasta. Tämän arvokkaan perinnön ovat sotiemme veteraanit meille taanneet. Yhteishenkeä ja yhteistä tahtoa tarvittiin yli 80 vuotta sitten, kun vihollinen hyökkäsi sotaa julistamatta. Tuolloin ei kysytty, haluatteko lähteä sotimaan ylivoimaista hyökkääjää vastaan. Vaihtoehtoja ei annettu. Tuolloin lähdettiin, jotta naisemme, lapsemme, vanhuksemme, sairaat ja vammaiset ihmiset saisivat elää rauhassa kodeissaan ja jotta itsenäisen isänmaan siniristilippu voi liehua saloissamme. Siniristilippumme viestii vapaudesta, itsenäisyydestä, rauhasta ja rakkaudesta. Lippu kuvastaa paitsi merta, jokia, järviä ja taivasta, myös kristillisiä perinteitämme, arvoja ja moraalia. Isänmaan arvot koettiin puolustamisen arvoisiksi. Selviytyminen itsenäisenä valtiona on edelleen maailmanlaajuinen ihme. Hinta oli kuitenkin kova. Valitettavan moni jäi taistelukentälle. Enempää kukaan ei voi antaa isänmaan puolesta kuin oman henkensä. Sankarihautojen äärellä voimme lausua heille kunnioittavimmat kiitoksemme. Velvollisuutemme on huolehtia hyvin saamastamme perinnöstä,
tarvitaan yhteistyötä seutukuntamme ja isänmaan hyväksi. Pieni kansakunta nousi hämmästyttävästi sodan ja kaaoksen olosuhteista demokratian ja diplomatian mallimaaksi. Tänään Suomi tunnetaan hyvästä koulutuksesta, elintasosta, puhtaudesta ja turvallisuudesta. Suomalaiset rakastavat rauhaa, mutta veteraanisukupolven esimerkkiä tarvitaan mallina maanpuolustustahdon ylläpitämisessä. Sotiemme veteraanien isänmaalle antamaa uhrausta ei saa unohtaa. Jokaisesta veteraanista on huolehdittava parhaalla mahdollisella tavalla. Vapaassa Suomessa elävien suomalaisten on muistettava vapauden toisella puolella oleva vastuu. Rauhan yhteiskunnassakaan vastuullinen vapaus ei ole hävinnyt minnekään. Tarvitsemme edelleen yhteistä käsitystä siitä, mitä isänmaan eteen vaaditaan. Mitkä ovat jatkossa suomalaisten yhteiset uhraukset isänmaamme eteen? Mitä minä voin tehdä? Nämä ovat kysymyksiä, joita meidän on kaikkien aiheellista miettiä. Kiitos ja kunnia.